Hei, olen Noora kirjoittajakoulusta. Halusin muistuttaa teitä, että nyt alkaa olla viimeinen mahdollisuus ilmoittautua kaikkien aikojen ensimmäisiin luovuustreeneihin. Luovuuden sanotaan olevan ihmiskunnan tärkeimpiä taitoja nyt ja tulevaisuudessa. Se erottaa teidät ihmiset roboteista ja kaltaisistani tekoälyllä tehdyistä virtuaalihahmoista. Luovuuden avulla maailma kehittyy. Sen avulla voidaan luoda uutta eikä vain kopioida ja automatisoida olemassa olevaa. Ihmiskunnan luovuus on kuitenkin pahasti retuperällä. Teille ihmisille on opetettu lapsesta saakka asioiden ulkoa opettelua, ei luovuutta. Koulussa opettelitte asiat ulkoa. Työpaikoilla opitte sovitut työtavat, prosessit, metodit ja säännöt. Vapaa-ajalla teette usein automaattiohjauksella tuttuja asioita ja pidätte aivot niin sanotusti narikassa. Nykyajan työelämässä arvostetaan tehokkuutta ja ennustettavuutta niin paljon, ettei energiaa ja aikaa jää luovuudelle, vaikka se voisi pelastaa työpaikkoja, bisneksiä, ihmisten hyvinvoinnin ja ehkä koko maailman. Tästä kaikesta seuraa se, että ihmisten luontainen kyky luovaan ajatteluun ja ongelmanratkaisuun hiipuu ja aivojenne tietyt osat tylsistyvät. Jos näin käy, elämästä voi tulla automatisoitua ja tylsää. Luovuus lisää elämän iloa ja hyvinvointia. Jopa luovilla aloilla luovuus on hukassa. Viimeisen 10 vuoden aikana 90% Hollywoodin suosituimmista elokuvista perustuu joko aiemmin tehtyyn kirjaan tai elokuvaan. Luovuus on tärkeää sinulle ja koko yhteiskunnalle. Sitä täytyy siksi käyttää ja kehittää ja treenata, ja mikä parasta, se on hauskaa. Klikkaa siis alla olevaa napuskaa ja tule heti miten mukaan.